kiertää. Se tulee nyt pikkusen tännemmäksi vielä. Pitää tulla tämä Volvo tänne näin. Valmis. Ja nyt se pitäisi nopeasti mennä tuosta, ettei jäisi toisten, kun se niin kaukaa on. 1. Nyt pitäisi olla onnistunut. 2. Aja. Just pysyy. Ja nyt tulee 4. Lähtö on hyväksytty ja numero 1 Kotaharjun Saama pitää johtopaikan rinnalla 2 Evasa toinen. Sitten pari mittaa Rakonado on 3 Valsia 5, joka lähtee ajamaan takaa kärkipariaan 2 Elsa toinen kärkeen kurviin mentäessä. Sitten numero 4 Mäntymänä Min 5 Jokimäen Saku ovat 4. ja 5. 6 Dino Kulva seuraavana hyökkää 3 rataa pitkin lähinnä 7 Nevalens Hurricane 8 linjastolta Terminator. Rakoa numero 11 Jasmin, sitten 12 Laitteille 13 Senttaa. Karteessa mennään numero 2 Elsa toinen johtaessa lähtöä, sen takana sisältaa pitkin tulee numero 1 Kotaharjun Saama, sitten 3 Valsia 5 jatkaa sijalla 3. Valsia 5 hän on alla jo kakkossijaravien toisesta lähdöstä. Kärki kolmikosta tulee hieman Rakoa numero 4 Madame Mime. Paroin numero 4 Madame Mime sisäradalla, kun tullaan takasuulle viimeistä kertaa. Nyt loukkaa numero 1 Kotaharjun Saama kakkossijalta lyhyesti. Älä enää ota laukka-askelia. 8 linjastolta Terminator etenee tällä hetkellä hyvin, on noussut jo siellä 4. 5 Jokimäen Saku tulee 5. Sitten 4 Madame Mime tällä hetkellä 6. Toista rataa pitkin sen tuntumassa numero 6 Dino 3. Silläkin on menestystä tältä päivää eli voitto. 3 rataa pitkin hyökkää puolestaan 11 Jasmin, jolta siltäkin löytyy jo mitallisia tälle päivää eli 3. sija. Kun ensimmäiset 500 metriä tulevat takasuudella täyteen numero 2 Elsa toinen johdolla mennään aikaan 3.05,0. Elsa toinen kärjessä 1 Kotaharjun Saama tulee rinnalla 8 linjastolta Terminator vyöryyn 3 rataa pitkin nyt vauhdilla kärjen kimppuun ja on viimeisen karteeseen mentäessä painamassa ja piikki paikalle 500 metriä matkaa maaliin. Siellä 4 jatkaa karteen alkumetreillä numero 3 Valsia 5. Sitten tulee toista rataa 11 Jasmin, joka ajaa takaa edellä menevää nelikkoa. Lähinnä seuraa sisältää pitkin numero 5 Jokimäen Saku. Ja näin 12 White Tail parantelee sekin asemia takajoukoista, mutta on matkaa silläkin johtavaan, joka on viimeisessä karteessa numero 8 linjastolta Terminator. Ja tämä onkin päässyt välimatkaa muihin nyt 30 metrin edestä. 8 linjastolta Terminator johtaa 30 metrillä. Tiukkaa kamppailua tällä hetkellä lähinnä kakkossijasta, kun 2 Elsa toinen on saanut ulkopuolelle numerot 3 Valsia 5 ja 1 Kotaharjun Saama myöskin vielä mukana kamppailussa hinnästä mitaleista. Ja ulkokautta vyöryvät vielä mukaan mitalimatsiin myöskin numerot 6 Dino 3, 11 Jasmin, 12 White Tail. Mutta numero 8 linjastolta Terminator on tälle 4. loivilähdössä nähdäänkin aivan omaa luokkaansa johtaa 40 metrillä. Kakkosijasta kahinoidaan 3 Valsia 5 on niukasti toisena, mutta hyvin kiriin numero 1 Kotaharjun Saama, kunnes haparoi lyhyesti, kun on 100 metriä juoksua jäljellä. Kärkiponilla ei enää sitäkään numero 8 linjastolta Terminator ottaa murska voiton kakkosena numero 3 Valsia 5. Kolmanneksi nousee lopulta numero 13 Senta. Voittaja 8 linjastolta Terminator. Jos niitä laukkoja ei oteta, niin tulee